puheenjohtaja. Perussuomalaisten ryhmäpuheenjohtaja omassa puheenvuorossaan käytti termiä viitatessaan tähän empatiataulukkoon, rotuerottelu. Sattumalta tänään törmäsin lukiessani erästä kirjaa mustavalkoiseen kuvaan, jossa isohko lapsiryhmä sitä vietiin saksalaisten upseerien johdolla metsään. He oli erotettu lapset vanhemmistaan ja jokainen voi arvata, mitä lapsille tapahtui. Se sama tapahtui mielisairaille, sukupuolisesti poikkeaville ja niin edelleen. Satoja tuhansia ihmisiä rodun perusteella tapettiin. Käytännössään puhuttiin miljoonista. Viittasin nyt lapsiin tässä yhteydessä. Mä suoraan sanoen niin kuin loukkaannun tämän tyyppisistä sanavalinnoista. Sehän perustuu perussuomalaisten strategiaan vedota ihmisten tunteisiin ja harhaannuttaa ihmisiä näillä hämmentävillä käsitteillä. Rotuerottelu tässä yhteydessä on ihan bullshittia. Ihan oikeasti. Lopettakaa tuollainen ihmisten kun tietoinen harhauttaminen. Jäljet nimittäin pelottaa. Itse asiassa halusin tässä puheenvuorossani oikeastaan tarkentaa nyt, kun puhutaan tästä empatiasta, niin sehän rakennetasolla yhteiskunnassa tarkoittaa hyvää lainsäädäntöä, pieniä ryhmäkokoja, riittävästi hoitajia ja niin edelleen. Kuntatasolla täällä tuotiin näitä esimerkkejä nyt, mitkä liittyy kirjastopalveluihin, ikäihmisten uintipalveluihin. Mutta sitten tullaan tähän yksilötasoon, yksilön eettiseen ja moraaliseen vastuuseen, miten hän ottaa huomioon vanhukset, ikäihmiset, vammaiset ja niin edelleen. Ja tältä osin tämä meidän hyvinvointisuunnitelma on erittäin ansiokas. Ja tämän takia minua harmittaa hirveästi se, että perussuomalaiset kehtaa tulla tänne julistaa, että tässä on taustalla jotain rotuajattelua. Herraman deera sentään. Ja lopuksi haluan sanoa sen, että kun itse luin poikkeuksellisen tarkkaan tämän koko hyvinvointisuunnitelman, se on kiitettävän arvosanan ansaitseva. Mutta samalla mietin sitä, että meillähän on täällä Tampereella nyt, meillä on kasvatus- ja opetusalan strateginen suunnitelma, erinomainen, asunto- ja maapoliittinen. Sitten meillä on kaikkien Tampere, ja nyt meillä on sitten vielä näiden lisäksi tämä hyvinvointisuunnitelma. Ja nyt mä toivon, että nimenomaan lautakunnissa osataan priorisoida nämä mittarit ja tavoitteet niin, että me myöskin valtuustossa saamme sitten käsiteltyä, että miten näissä hyvissä tavoitteissa edetään. Siis ohjelmat on hyviä, niitä tarvitaan, mutta että seuranta ja toteutus on tärkeää. Kiitos.